Reiman historiasta digitaalisuus on ollut jo pitkään mukana. Kaikki meidän tekeminen on käytännössä digitaalisen ytimessä. Jotta voimme hyödyntää tietoa paremmin erilaisista lähteistä, muun muassa geolokaatioista, täytyy teknologiaratkaisut olla myös sen mukaisia. Tämän takia olemme lähteneet rakentamaan pilvialustaa yhdessä eCraftin kanssa, jotta voimme keskittää tietoa paremmin ja hyödyntää sen käsittelyä ja visualisointia. Tavoitteena on luoda meille yksi yhteinen alusta, ratkaisu, jolla me voidaan kansainvälisesti kerätä tietoa meidän erilaisista klustereista. Reimalla jokainen työntekijä pystyy hyödyntämään dataa parantaakseen päivittäistä työnsä tekemistä. Jokaiselle työntekijälle myymälöitä myöden hankittu ClickSense-lisenssi, jolla me pystymme tuomaan työntekijöille tiedon lähelle mobiiliin, dashboardeihin ja niihin toimintoihin, joissa analytiikkaa tarvitaan. Voimme vahvasti suositella eCraftia datahankkeisiin ja viemään liiketoiminnan kehitystä sitä kautta eteenpäin, niin lokaalisti kuin globaalistikin.